Voi vittu! Voi satana! Tujen kevää. Saatana. Vitun dorka. Jumalauta! Haista paska! Haista vittu! Vitu mulkku! Voi saatana! Olet kyllä yksi kyrvän syyllä.
päivä. Mikä sinut tänne kirkonkylälle lennättiin? On se kyllä helvetiläinen, kun nää ihmisetkin, kun ne ei tajua mistään mitään, kun jotkut kyllä minulla kesken. Haista paska! Pitun dorko! Heitä ihtes! Haista paska! Heitä ihtes! Mene säkin kotiin! Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytä sille vähän lihakirvestä? No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Jumalauta! Painu vittuu saat. Haista paska. Haista vittu. Voi vittujen kevää. No mitä helvettiä? Jumalauta! Voi saatana! Saatana! Voi vittu!
vitujen kevää. Me vittuu. Jumalauta! Voi vittujen kevää! Vitu mulkku. Voi vittujen vittu. Mentä läpi juosteen oksat viittot naamaan. Mutta enemmän sattuttiin olla pelkuri. Ja kun vähän kasvettiin, kaikki takaisin korkone maksettiin. Ja noista päivistä ei oo kuritteet jäljellä, mutta... Yeah.
1 hour later. No mitä helvettiä? What?
Me vittu. Yeah, get that. Haista vittu! Ai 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 ai.